Ja yleisöäkin piisaa. Muu? Muu? Onnistu kerralla. Ei tarvitse ottaa uusiksi. Mäkin osun.
lauantai 20.7. ja 13. päivän matkan päällä. Ja kello on 10.52, kun lähdettiin liikenteeseen. Karstula on 8 kilometriä matkaa. Kiitos Karstulan TP:lle. Saatiin kahmata kuulla. Ja täytyy tässä jatkaa matkaa taas. Hyvä matkaa. Kiitos. Turvallista. Joo, kiitos. Taas on nyt jyrkkämäki eessä. Tullaan Karstulasta Keuruulle päin. Näitä mäkiä on ollut aika paljon. Samoin ollut Kivijärveltä, kun tultiin Karstulaan. Silloin oli kans jyrkkiä mäkiä. Mutta nyt mennään Keuruulle päin. Ja katsotaan, miten 60 suoriutu tästä. Semään samalla lailla kuin ennenkin. Mä en päällä. Vauhti nousi tässä alamäessä 40. Tuossa lukee hyvin puoli matka. Mutta ollaan tultu melkein 960 kilometriä jo. Tänään on sunnuntai aamu 21.7. Lähdettiin liikenteeseen kello 4.45. Tämä on 14. päivä. Ollaan reissun päällä ja tänään pitäisi päättyä sitten tämä rullaluistelu Äänekoskelle. Että nyt ollaan menossa Keuruun suuntaan. Kello on tällä hetkellä 5.16 ja 1000 kilometriä meni täyteen. Matka on vielä tuonne Keuruulle noin 12 kilometriä. Mut
että nyt päätavoite on täyttynyt. Arvoisat suomalaiset ja myöskin muunmaalaiset, nyt näytä suomalaisesta sisusta ja sydämestä. Jari Hämis Hämäläinen, 1000 kilometriä rullaluistelleena. Huoltoauto tulee ja sieltä saapuu sankarimme. Sisulle ja sydämellä. Jari Hämäläinen, 61 vuotta, 1031 kilometriä takana. Mukanaan suomalaisia nuoria, joiden puolesta hän tämän temppauksensa on tehnyt. Onnea, Jari. Panees nyt vähän vauhtia. Paljon menis vielä? Lisää hymyä!